Äärimmäisen rasvaiset tervehdykset jälleen kerran, rakkaat ystävät ja katsojat. Tänään meillä on tosi hienoa hommaa. Me kokeillaan vihdoin ja viimein tätä Bullin Transitin moottoria käyntiin tällä uudella pumpulla. Mä näytän sen ilmaamisen ja semmoset, mutta me myös käydään tänään katsomassa sen diplomaattimersun ruostekorjauksen aloittelua ja että kuinka se lähtee käyntiin. Ja jos haluat siirtyä suoraan siihen kohtaan, mistä se alkaa, niin mene tuohon. Mutta sen sijaan, jos haluat katsoa, kuinka tämä homma laitetaan tästä mörkkimään, käynnistetään lattialla moottori, jos me saadaan se käyntiin. Tässä voi tulla joku takaisku, ei se välttämättä lähde. Elikkä tämä mylly on nyt sidottuna tähän lattian lankuilla tuettuna. Lankuista on tehty tämmönen kolmiosysteemi tänne. Ja se ei pääse sun tuolta tavallaan tuolta edestä niin sanotusti vapaasti. Ja tästä se on nyt sitten niin kuin sidottu tähän. Ja mä oon nyt siihen laittanut vaihdelaatikon paikallensa. Siellä ei ole kytkinasetelmaa eikä ole kytkinlevyä, koska tää on ainoastaan testi. Ja, mutta siinä on nyt sen takia tuo vaihteisto, että me saatiin tuo starttimoottori siihen kiinni ja saadaan pyöritettyä. Elikkä mulla on täällä tällainen pieni paikallismoottorin polttoainetankki. Tässä. Tämä on paluuletku, tämä sininen letku tässä. Ja meidän pitää... Tämä polttoainetankki on kytketty nyt niin, että siitä lähtee valumaan polttoaine tänne pumppuun. Ja se pääsee niin kuin omalla virtauksellansa nousemaan. Ja mä laitan tämän polttoainesäiliön nyt riittävän korkealle sen takia, että se pääsee nousemaan myös tänne. Eli kun tätä letkua lasketaan sitten riittävän kauan aikaa pitää alhaalla, niin täältä alkaa tulemaan polttoaine. Mutta näin nyt sotke joka paikkaa. Eli vapaalla paineella antaa täyttyä tuon pumpun. Varsinkin, koska meillä ei ole nyt mitään siirtopumppua tässä käytössä, niin laitetaan tämä näin. Ja tämä toinen pää laitetaan sitten tänne tankkiin. Elikkä täältä menee nyt polttoaine. Siellä näkyy vielä vähän sen ilmaa putkistossa. Se kyllä lähtee sieltä pois. Tästä menee paluu. Se menee suoraan tänne ja täältä tulee. Ja polttoaineen suodattimet, nämä polttoainesuuttimet on nyt tässä vaiheessa kaikki löysättynä. Ja nyt suoritetaan sähköinen kytkentätuku. No joo, eli mulla tuli nyt pieni kuvausvirhe sitten. Mun olisi pitänyt saada kuvattua tuo, kun mä starttasin ja startilla ilmasin ne suuttimet. Eli sitten kun sieltä alkaa suuttimista tulemaan polttoainetta, niin sen jälkeen nuo suuttimet kiinni. Eli siitä jäi nyt tommonen pätkä pois ja siirrytään suoraan itse asiaan, kun kone rupeaa vähän sen elämään. No joo, mä nyt tuossa sahasin tuota aika monta kertaa tuota konetta käymään. Se ei mennyt tuntua, että virta riitä millään tuohon startin pyörittämiseen. Mutta sitten onneksi Seppo S. Luikero ehdotti sellaista, että kävisin hakemassa uuden akun. Ja nyt me kokeillaan sitten uudella akulla. 80 amperisilla tuo. Mä koitin laittaa lisävirtaakin siihen vanhaan akkuun, mutta se ei vaan suostunut jostain syystä ottamaan niin paljon tuota virtaa vastaan, että se olisi lähtenyt. Mutta onneksi Seppo S. Luikerolla oli hyvä ehdotus. Thank you.
Siis että voi uskoa, kuinka mahtava fiilis. Mä oon nimittäin aika kauan aikaa tänään takunut tuota hommaa. Ja vika ei ollut tuossa akussa, vaan vika oli sellaisessa hommassa. Koska nyt kun mulla on täällä kaiken maailman virityksiä täällä joka puolella, niin plus napa. Tämä ei ota tästä kunnolla kontaktia tämä. Mä laitoin toisen kaapelin tuohon rinnalle vielä, niin mä sain plusvirtaa tarpeeksi. Ja Seppo, se on sinun ansiosi. Mä uskon, että se oli tässä nyt. Mä kokeilen vielä pyöräyttää tuota, että tuo moottori varmasti ok. Jep, siellä on ilmaa järjestelmässä ja kaikki putket ja kaikki letkut puuttuu tuosta, niin sen ei tarvitse mun mielestä käydäkään yhtään sen paremmin. Mun mielestä tuo on erittäin loistava homma. Se saatiin tuossa lattialla noin hyvin käymään. Tästä on hyvä jatkaa. Hei hei! Ei, vaan menkää katsomaan nyt sitä Mersun kunnostusvideota, jos katsoitte tähän asti. Hei hei! Äärettömän huikeet ja isot tervehdykset, rakkaat katsojat ja ystävät. Jälleen kerran olemme tämän ihanan diplomaattimersun parissa. Ja kuten ensimmäiseksi huomaatte, niin auto on nyt laskettu alaspäin. Ja edellisesti jaksotusta poiketen, mä oon nyt suoristellut näitä paikkakohtien reunoja, puhdistellut sivuja niin hyvin kuin mahdollista. Eli kaikki mahdollinen valkoinen toi tiivistemassa, silikooni on pyrkinyt poistamaan hiomalla ja sitten sen jälkeen bräkliinillä putsaamalla. Katsotaan miltä se nyt näyttää ja sitten sen jälkeen mä rupeen värkkäämään tuohon sapluuneen avulla paloja. Eli nyt täältä sisäpuolelta mä joudun tuota palaa vähän hieman suurentamaan. Täällä näkyy nyt, että täällä on edellinen hitsailija korjaillut peltiä. Se on nyt tästä välialueelta, mä oon kokeillut koputella, se on nyt tästä ehejä. Ja näköjään tuolta puhkes. No, ei se mitään. Koska nimittäin tuoltakin kohtaa nyt puhkes, niin sieltä jatketaan. Mutta mä teen nyt tähän kohtaan sapluunan ja tähän kohtaan tehdään ensimmäisenä paikka. Eli nämä kaikki sivustot on nyt putsattu niin hyvin kuin mahdollista. Ja sitten sen jälkeen samaten myöskin nämä sivut on täältä nyt puhdisteltuna. Täältä lähtee aika mahdottoman hyvin massaa. Tähän mä laitan, teen sellaisen pienen pellinsoiron, joka tulee tähän osaan niin sanotusti taitteeksi, mutta mä taitan sen periaatteessa tähän päälle ja hitsaan sen tästä päältä kiinni luultavasti. Ja sitten vaan pitää huolehtia siitä ruostesuojauksesta siitä toiselta puolelta erittäin tehokkaasti, mahdollisesti jopa silikoonilla, tällä korisilikoonilla tukkia se liitossauma, koska siihen jää semmoinen niin sanottu semmoinen taitoskohta. Ja samaten kaikki nämä pellit, mitä mä nyt yritän tässä korjata, niin mä korjaan niin, että se pelti tulee pökkäämään suoraan tähän toiseen peltiin ja vedetään hitsaussaumia. Näitä kohtia ei ole pakko vetää joka puolella autoa niin kuin ihan umpeen asti. Se riittää, että ne on niin sanotusti pistehitsauksella kiinni. Ja sitten sen jälkeen vaan täytyy tosiaan näissä koteloissakin muistaa se, että sinne jää se peltien sauma toiselle puolelle tavallaan avonaiseksi, niin sinne täytyy päästä ruiskuttamaan massaa. Ja esimerkiksi tästä kohtaa pääsee tänne koteloon ruiskuttamaan erittäin hyvin massaa, niin kyllä ne siellä aika kohtuullisen hyvin menee, kun se vaan tekee sen asian eikä jätä tekemättä. Ja nyt mä oon tosiaan tältäkin puolelta uudistellut tätä niin kuin näkyy. Näin. Samoin täältä. Eli nyt mä teen sitten tuohon sellaiset sapluunat ja katsotaan siitä eteenpäin. No niin, mä tein tällaisen sapluunan. Tuossa on mulla oma teksti, että mä laitan sen niinku tuohon tuloon vielä sellainen ylimääräinen taite. Tätä on nyt vähän hankala tässä, kun mulla on taas tämä kamera kädessä.
Mutta tää on niinku justiin menee tuohon reikään. Ja ei tästä nyt siis, tää ei oo ainakaan yhtään vajaa, että tää on niinku ihan justiin jämpti. Elikkä tuolle puolelle tuloo taite ja tuohon tuloo kylkeen sitten toinen pelti. Elikkä nyt mä leikkaan tämän pellin ja sitten sen jälkeen pannaan se pelti tähän ihan heftiin kiinni tuohon paikalle. Elikkä tussilla tein vaan tuohon tuollaisen viivan ja nyt ei muuta kuin peltisaksilla sitten tuosta vaan leikkaamaan. Pellileikkaustyövälineet olisi kyllä ihan kivoja, mutta sellaisia ei nyt oo. No niin, eli tämmönen pala sitä tuli. Sellainen pellin nakerta ja paineilmatoiminen voisi olla ihan kätevä tähän hommaan. Ei vaan oo sellaista tullut hommattua. Eli tää menee nyt pientä viilausta tarvii noihin reunoihin, mutta tämä on nyt erittäin lähellä oikeaa kokoa. Se tulee suurin piirtein näin, se vähän pyrkii nyt heilumaan tuossa yhdellä kädellä, mutta siitä menee pelti peittoon ja tältä puolelta tuosta kulmasta täytyy vähän taivuttaa tuota peltiä, niin se tulee oikeaan asentoon. No niin, sinne alkaa menemään paikkaa. Se on vähän sellaista lämmön hakemista tuo paikkapaikoin on tosi paljon ohkaisempaa tuo Ransitin pelti kuin muualla sitten, niin ei sitä välttämättä tarvitsisi vetää niin kuin koko matkalta, se riittää sellaisella pistehitsauksilla, mutta tuo nyt on tuo meikäläisen sauma sen verran kylmää niin sanotusti, niin mä vedän sitä vähän pitemmälle matkalle nyt ja sitten mä vedän pikkuisen siistin rälläkällä sitä hiomakolaikalla, niin sit siitä tulee aika siistin näkön ja siitä tulee kyllä ihan riittävän kestävä tuonne pohjaan. Varmasti pelittää ihan hyvin ja sitten vaan kunnollinen ruostesuojaus, niin sitä mennään. Mutta ei muuta kuin eteenpäin. Niin. No niin, nyt alkaa jo näyttämään ihan kohtuullisen hyvältä. Tuolla vielä paistaa vähän aurinko läpitte ja pikkuisen on. Ei mitään timanttisaumaa, mutta hialtamalla tulee ihan nätti. Ja nyt sitten tältä puolelta tämä pääty, niin se vaan tosiaan taitoin tuohon koputtelemalla ja nyt siihen vähän hitsisaumaa tuohon ja sitten hiontaa pikkuisen. No niin! Elikkä meillä on siellä hommia hiallettuna. Se on jo huomattavasti siistimmän näköinen. Ja nyt mulla on sitten täällä tämä kylkipalan laitto tähän. Elikkä tämän saisi nyt sitten periaatteessa tämä saisi olla niin kuin pistehitsillä kiinni tässä, mutta mä en vedä sitä pistehitsillä tähän, koska mulla ei sellaista ole, vaan mä leikkasin tämän toisen puolen pikkusen lyhyemmäksi. Mä hitsaan sen tähän peltiin kiinni ja sitten tuolta sisäpuolelta hitsaan sen tähän alapeltiin kiinni. Niin, ja sitten tietenkin tuolta tuon sauman, niin se pysyy siinä. Ja sitten päästäänkin siirtymään tähän palaan. No niin, elikkä siellä on nyt nurkkaan laitettuna peltiä. Siellä näkyy vähän sen mikkilangan pätkääkin, kun sinne on vähän räitty. Ja nyt sitten kun tämä kohta oli tässä, niin mä hitsasin sen niin kuin tuolta puolelta näkyy, että on hitsattu. Nyt mä leikkaan tämän tasaiseksi sellaiseksi pyörien muotoiseksi tämän kohdan tästä, ettei se tule ulospäin. Ja sit päästään tekemään tähän sitä sapluunaosaa. No niin, eli nyt siinä on tommonen pala. Mä vedän sen vaan tohon kiinni, tuo jää tonne alle. Sitten sen jälkeen siihen tulee tämmönen pala. Tuo mä koputtelin vaan tuossa toisen palan päällä. Se jää puskurin alle piiloon, niin sille ei ole niin kuin kosmeettisesti niin paljon merkitystä. Ja ei muuta kuin sauma kiinni. No niin, siinä on jo pieni edistysaskel, kyllä tossakin vaan aikaa meni. Se ei ole mitään muuta kuin vähän kittailla saumoja siistimmäksi ja maalit päälle ja puskuri paikallensa teoriassa. Ja tuossa on nyt maassa, siinä on
tuohon etuoveen, kuskin etuoveen ja kuskin puoleisen takaoveen on tämä pala sisäpuoli, koska ne on aika lahot nuo, niin siitä se pikkuhiljaa edistyy. Olisi siihen toki muitakin paloja tarvinnut. Minä kiitän. Me nähdään seuraavalla kerralla. Hei hei!